Luonto, nuotio ja ystävät. Klassinen paikka tunnelmoida vanhoja kalatarinoita. Vain yksi asia voi keskeyttää rauhaisan puheensorinan. Karpin onginta. Se, mikä tekee just tässä karpin kalastuksesta oikeasti niin mahtava ja uniikin jutun täällä Suomessa, on se, että nämä kaikki kalat on tänne istutettu. Ja istutuksia on aloitettu jo sieltä 1900-luvun puolen välin jo alkupuoliskolta. Että niitä on tuotu melkein kaikki Etelä-Suomen järviin jossain vaiheessa. Ja karpit ei itse pysty lisääntyä täällä, tai pystyy lisääntyä, mutta poikaset ei sit selviä tosta ekasta talvesta. Eli me ollaan nyt kalastettu karppia noin 3 vuotta ja saatu ehkä toistakymmentä karppia ylös asti. Ja silti musta tuntuu, että joka päivä kun mä tuun tänne uudestaan, niin mä ajan yhtä pihalla tästä kalastuksesta kuin aina ennenkin. Että tää veti ihan hullusti ja meni vielä sotkuun ja mulla on mennyt varmaan yli puolet siimasta. Täällä meni kala kiinni. Muut sanoo. Sitten on tuolla... Mitä? Pääs irti. Eikä? Pääs irti. Pääs irti? Oh. Ei jumakauta. Se tuntuu pahalta. ei tässä karpikalastuksessa on se just, että tai karpeissa ylipäätään, että ei niitä oikeastaan kukaan kalasta. Verkoilla saadaan silloin tällöin jotain sattumakaloja sieltä täältä, niin jokunen vuodessa, mutta niinku oikeasti karpin kalastajia on niinku äärimmäisen vähän. Näyttää kuvia vaikka karpista, mitä mekin ollaan saatu jollekin, niin kaikki on ihmeessä, että tommosiako voi oikeasti uida meidän kotijärvessä. Eli nyt viritetään tämmönen ihan perus heirigi, mikä on pohjassa. Ja heirigiin me tarvitaan boilia, Paulin tekemä boilia, millä on tullut kalaa jo, ei mikään turha jätkä. Ja aloitetaan sillä, että tehdään tuohon boilien reikä poralla. Noin, menee sieltä läpi. Sitten tässä heirigissä on tämmönen pieni silmukka. Ja me tuodaan neula läpi täältä, mikä me äsken porattiin läpi. Otetaan siitä silmukasta kiinni tällä neulalla ja pujotetaan se tonne. Sitten me lukitaan tämä palenboilia. Se menee tosta silmukasta vielä läpi. No nyt se on läpi ja sitten me kiristetään vielä se, että se lukitsee sen tohon noin. Tässä on periaatteessa tää. Sitten laitetaan vielä tohon siimaan, tulee paino kiinni, mikä vietään sinne pohjaan. Ja tämmönen helppo ja nopea tehdä. Karppitelin on niinku äärimmäisen tärkeä osa karpin kalastusta, koska noi syötit on niinku monta tuntia tuo järven tai meren pohjassa ja sä et ole aina välttämättä paikalla katsomassa, että mitä siellä sun syöteille tapahtuu, niin sun tarvii olla hälyttimet ja telinä, mihin saat ne vavat sopivasti laitettua kiinni ja pysyy sit hyvin paikallaan. Et ei tarvii olla huolissaan, että jos tuuli vähän heiluttaa tai mitään muutakaan, että ne on aina siellä, missä niitä kuuluu olla. Ja sit jos tulee karppi, niin sitten käy niin, että hälyttimet alkaa huutamaan. Ja se on musta ihan järkyttävää, kuinka paljon sun pitää nähdä duunia ja vaivaa tämän niin yhdenkin karppin eteen. Puhutaan niin sadoistakin tunneista. Vissiin Janin viime karpista taisi olla 200 tuntia aikaa jossain vaiheessa. Niin se on mun mielestä vaan jotain semmoista, että
että okei, että ylipäätään meillä riittää aika ja tahto tähän hommaan, niin se on jotenkin, se vaatii aika paljon myös normaalilta elämältä. Kun viimeisetkin syötit on saatu veteen ja vavat paikoilleen, alkaa odotus. Leirielämä. Hyvä hepa. Leirissä levätään, syödään sekä muistellaan edellisvuosien karppitarinoita. Joka vuosi oppii niin paljon uutta, että edeltävien vuosien tekeminen tuntuu jopa humoristiselta. Joo, eli ollaan nyt oltu suurin piirtein 3-4 tuntia kalassa ja vielä ei mitään tarpeen ollut, että tässä just teen taas uutta mäskiseosta, paljon spesiaalia, boiliita ja mäskiä sekaisin ja maissia. Kaikkea sekaisin, se on yleensä ollut aika hyvä. Tai no, yleensä se hirveästi ei tullut kalastetta, mutta nyt tänään kuitenkin. Huomenta! Karppikalastus. Hyvää syntymäpäivää minä. Ai. Yleensä karppi löytää mäskätylle alueelle vasta pimeän tullen. Silti karpin kalastaja saa nukkua suurimman osan öistään rauhassa. Mutta lähtö voi tulla milloin vain. Tuossa on kaukana. Tuossa on kaukana. Panikoituuko se siimaa ympäri? Pidä se hauvaa se vedestä. Jälleen kerran. Henkilökohtainen oma peilikarppiennätys. 12 kiloa 700 grammaa. Ihan uskomaton kaunokainen. Se on jännä miten niinku karpin kalastuksessa musta tuntuu, että se on niinku kaikissa muissa kalalajeissa on silleen, että sä oot heti alusta asti väsytyksessä vähän niinku kontrollissa. Mut karpissa se menee just päinvastoin, että se on melkein niinku ensimmäiset 2 minuuttia, niin se on se, joka päättää sen tahdin siinä hommassa. Ja et sä voit tehdä mitään muuta kuin antaa sen vaan vetää ja kuluttaa sitä voimaa pois, ennen kuin sä pystyt alkaa niinku taistelemaan sen kanssa ylipäätään. Koko ajan tuntuu, että oppii kaikkea uutta, niin kyllä se on heti hauskaa miettiä niitä eka reissun juttuja tai sillä, että miten paljon on kehittynyt hommat. Että Teo ja Pale varmaan muistaa meidän ekan karppireissu.
Meillä on ollut kellot ja kaikki silloin. Ei meillä olisi ollut enää kelloja tai mitään, mutta se, että jumalat McDonaldsin tommoseen limumukiin tehtiin mäskit. Sillä että silloin yhtään tiennyt sitä mäskin määrääkään, että paljon sitä voi heittää. Sieltä saa yhden pallon aina otettua. Välineisiin pitää aika paljon niin panostaa ja se on varmasti aika iso kynnys tämän lajin aloittamiselle. Ja sit vaikka olisi välineet, niin sitten just se, että saatat oikeasti vetää niin satoja tunteja niin tyhjää. Jopa niin superhyvillä paikoilla. Ja saati sit, jos sä et tiedä hyviä paikkoja, lähdet niitä tutkimaan, niin oikeasti voi olla, että sä vedät muutaman ekan vuoden niin ilman mitään karppihavaintoa. Niin tavallaan se on ymmärrettävää, että silloin se jaksaminen ja kynnys aloittaa tää laji on varmasti niin kuin äärimmäisen niin kuin suuri. Aika jännittävää. Vitsi mä oon fiilis. Tää on niinku joka kerta aina yhtä jännittävä kalakin. No, ja omaa boileriin. Joo. Okei, pystytkö sanoa siitä suoraan nyt lennosta sun uudelle poppaboilerin nimeä? Oot sä vähän miettinyt, jos sä oot En sillä? mä pystykö sanoa. Paitsi siis pystyn sanoa. No. Koska toi boileri niin se on tommonen valkokeltainen, jos on oikein kaunis auringonlasku, niin kyllä mä vaan nimen se Tequila Sunriseiksi tästä suoraan, että se on se nimi. Eli oli sitä vähän mietitty. Oli sitten vähän mietitty etukäteen. Alright. Isot vanhatkin kalat, jotka on niinku yli 20-vuotiaita, että miten hyvässä kunnossa ne on vielä. Ei niinku pienitäkään jälkeen, että ne olisi ihmistä kohdannut tai mitään muutakaan traumaa. Että se on vaan niinku, siitä vaan tulee aivan mielettömän hyvä fiilis silleen, että missä kunnossa nämä kalat on ja missä kunnossa osa näistä vesistöistä on ja millaisia aarteita ja salaisuuksia ne pitää sisällään jokaiselle onkijalle, joka vaan uskaltaa lähteä niiden perään. Mitä se karppi sitten syö? No, periaatteessa luonnollisesti se vetää kaiken maailman äyriäisiä, nilviäisiä, mitä ikinä järvestä tai merestä voi löytyäkään, mutta sitten kun me lähdetään kalastamaan karppia, niin me yleensä lähdetään hakemaan tämmöisillä boilereilla. Ja nämä boilerit on niinku käytännössä taikina, joka on keitetty kokoon. Eli näistä tulee tämmöisiä kovakuorisia syöttejä, mihin sitten se kaikki maku ja hajut sun muut niin varastoidaan sitten sisään. Kun karppi lähdetään niinku esimäskäämään sun muuta, niin siemenet ja karppipelletit saattaa olla hyviä, maissijyvät. Oikeastaan tässä voidaan mennä niinku, tästä voisi kertoa vaikka iltasarun yleisölle, että mitä kaikkea sinne voi karpille tarjota. Käytännössä kaikkea mitä löytyy yleisistä ruokakaupoista niin kelpaa esimäskäykseen. Että käytännössä halutaan vaan saada se erilaiset hajut ja maut sinne veteen, että karppi löytää sen alueen, missä ollaan kalastamassa. Sitten välillä on kysytty, kun näyttänyt jotain kuvaa isosta karpista, niin heti, että mitäs teit silleen, että söittikö se vai päästikö takas, niin karpin kalastus Suomessa käytännössä on vaan pakko olla ihan 100% CR-kalastusta, koska jokainen yksilö, mikä tuonne on istutettu, niin on se ainoa yksilö sinänsä siellä järvessä. Ne ei pysty itse lisääntymään täällä Suomessa. Ja semmonen istutuskokoinen muutaman 100 gramman karppi, niin se kasvaa siihen ns. Ongittavaan kokoon, eli yli 10 kiloa, mitä niitä yleensä nykyään saadaan, niin se on yli 20 vuoden kasvamisprosessi sillä kalalla. Se kun sä sitten saat ja pistät sen lihoiksi pöydälle ja syöt pari päivää siitä, niin siinä voi miettiä, että onko se sen arvosta, että saat vähän lihaa pöydälle, mitä sä voit sieltä kaupasta käydä ostamassa ja mitä tavallaan siinä sitten tuhottiin, niin tänne sitten seuraavan kerran, jos ikinä istuttaan tätä karppiin, niin siinä menee taas sitten se parikin vuotta, että se kasvaa sen kokoiseksi. Mikä tämä edellinen, mikä on pistetty sitten lihoiksi. Niin siinä voi oikeastaan vähän itse miettiä silleen, että missä menee sen kalan todellinen arvo, että onko se siellä ruokapöydässä vai sitten siellä järvessä. Potentiaalisia karppijärviä on hankala löytää. Niitä varjellaan ulkopuolisilta, eikä järvistä keskustella edes niiden oikeilla nimillä. Mutta järvien kunnostus- ja istutusraportteja tutkien
sekä mahdollisten kymmenien reissujen, jopa satojen tuntien tyhjän onkimisen jälkeen saattaa kalastaja löytää pinnan alta piilossa olleen paratiisin. Siellä joutuu Pauli lähtemään kaisikkoon asti hösyttelemään. Tai oikeastaan kaisikko yli. Ihan varma vaan. No, se uhrautuu varmaan pitää. Juttu tääkin on. Sairasti. Sairasti. Mitä tää voi sanoa? Ei tähän voi sanoa yhtään mitään. Ja saakeli siistiä. Paljon se näytti viimeksi. 7,4. Otetaan uusiksi nyt kokonaan. Sä näet tiedetään, kun katsot ne. No nyt. Oi. Vittu, nyt tuppo tarpii. Mitä menoa tää on? Yes! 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 Ai vittu! En tiedä, että se on mahdollista. Tässä on... Double tähän näin vielä. Double take! Palilla joku lähes 16 kiloa kala. Ja sitten käy näin. Nyt saadaan testattua myös sitä vavan riittää. Ajattelin laskea ne vierekkäistä valot. Niin jo. En mä turhaan rottailu siinä aika lähellä. Moro moro. Vapautellaan tästä tämmönen 16 kilon mölli. Uusi karppiennätys. Aika saakelin hyvä fight oli. Ei mitään. Oskari tossa taistelee toisen kanssa. Tässä on jotain romanttista, kun pääset nyt karpin kanssa. Good job. No right. Sitten kun toinen tulee moikkaamaan, niin päästään toi kaveri vapaaksi. Joo. Tota on oikeesti siis tää saakeli jää tuon makea kala. Ei mitään järkeä. Mä oon niin iloinen tästä. Niin iloinen. Mene. Jokainen karppi on oma tarinansa. Se on ollut pitkä tie, aina paikan löytämisestä esimäskäykseen ja lopulta kalastusiltaan sekä tärppiin. Karppi-iltana, leirinuotion ääressä. Näitä tarinoita muistellaan ja kerrotaan aina uudestaan ja uudestaan. Kunnes tarinat keskeyttää seuraava lähtö.